Tervetuloa. Mun nimi on Veikka Varis ja vieressä on kollega Henri Koskinen. Ja tässä esityksessä käydään läpi, mitä kyberturvallisuus tarkoittaa vesihuollon näkökulmasta ja miten jokainen voi omalla toiminnallaan vaikuttaa siihen. Joo, eli kyberturvallisuus on varmaan sanana semmoinen, jonka kaikki on ainakin jossain vaiheessa elämänsä jossain kuullut. Saattaa olla semmoinen termi, joka kuulostaa tosi tekniseltä, mutta siis käytännössähän se tarkoittaa sitä, että me suojellaan meidän digitaalisia laitteita, järjestelmiä ja tietoa kaikilta ulkopuoliselta uhalta. Käytännössähän nämä on kaikki tämmöisiä laitteita, joita joka päivä käytetään, puhelimet, tietokoneet, muut vastaavat työasemat ja nykypäivänä jopa autoissakin pitää ruveta pikkuhiljaa pitämään huolta tuosta kyberturvallisuudesta, että sen verran rupeaa olemaan hienoja vehkeitä näissä autoissa kiinni, niin tarvii siinäkin sitten ottaa huomioon kyberturvallisuus. Tarkoituksena on kuitenkin suojata sitä tietoa ja niitä teidän laitteita, että ei tässä niin kuin haeta vaan ylimääräistä muotisanaa, jolla tehdään haittaa, vaan kyllä tässä ihan tärkeästä asiasta on kyse. Kyberturvallisuuden peruspilarit. Nämä 3 periaatetta, luottamuksellisuus, eheys ja saatavuus, muodostaa kyberturvallisuuden ytimen. Käytännössä tämä tarkoittaa, että tiedot pysyvät salassa, järjestelmät toimivat kuten pitää, eikä tule katkouksia tai väärää tietoa. Ja kun näitä peruspilareita, niin syntyy ongelmia, ja siksi meidän kaikkien toiminta vaikuttaa näihin. Ja sitten kun puhutaan kyberistä, niin ensimmäinen ajatus ehkä vesilaitoksienkin puheessa on semmoinen, että meillä on tietokone, jota me käytetään valvomossa, että mitä me nyt tämmöisellä kyberikoulutuksella tehdään, mutta sitten kun sitä lähtee pohtimaan sitä tilannetta vähän enemmän, niin sitä rupeakin huomaamaan, että siellä on teillä käytössä esimerkiksi SCADA-järjestelmiä, kaikki etäohjaus, valvontakamera, hommelit, muut tällaiset, jokainen anturi, jokainen pumppu, kaikki kentällä olevat laitteet, jotka lähettää jonkinlaista signaalia johonkin päin, niin äkkiä niitä rupeakin sitten kertymään niitä laitteita, joissa kyberturvallisuus onkin ajankohtaista. Se ei olekaan ihan vaan sitä, että meillä on se yksi valvomokone, vaan siellä nimenomaan löytyy niitä heikkoja kohtia vähän niin sanotusti ajatusten ulkopuoleltakin, jotka ei heti tule mieleen. Että kuinka moni esimerkiksi, kun miettii kyberiä, niin heti tajus, että esimerkiksi meidän etäpumppaamot, niin nehän kuuluu tähän kuitenkin, että sieltä lähtee sitten radiosignaalia tai verkkosignaalia, miten onkaan toteutettu, niin sekin vaikuttaa. Ja sitten tietysti ehkä vähän ilmiselvemmät henkilökunnan, niin jokaisella teillä on varmaan omaa puhelinta taskussa, löytyy niitä omia työasemia, niin niidenkin turvallisuus on jonkun käsissä ja yleensä se joku on sitten te itse. Että kyllä sitä sieltäkin löytyy, kun vaan vähän miettii. No, minkä takia se kyberturvallisuus sitten on niin tärkeä vesihuollossa? No, vesihuoltolaitokset on erittäin kriittisiä palveluita ja veden laatu ja sen saatavuus riippuvat ainoastaan sitä järjestelmistä. Eli jos joku pääsee sinne järjestelmään käsiksi, niin se voi tarkoittaa saastunutta vettä tai sitten ihmiset ei saa vettä. Ja tämä ei ole ainoastaan teoriaa, vaan tämmöistä on tapahtunut ihan maailmallakin. Ja hyökkäys tämmöiseen vesihuoltolaitokseen niin voi vaarantaa ihmishenkiä tai sitten kasvattaa vain kustannuksia laitoskohtaisesti. No mikä sitten tekee vesihuollosta erityisen alttiin erilaisille kyberhyökkäyksille, niin toimintojen jatkuvuus on hyvin kriittistä vesilaitoksilla, että kyllähän siellä niin kuin täytyy oikeastaan 24/7 niin sanotusti mennä sitä vettä johonkin suuntaan. Jossain sitä aina putsataan, jonnekin päin sitä kulkee,
se on aina hyvin ikävä tilanne, jos joudutaan vesikatkojen uhriksi. Oli se sitten tarkoituksellista tai tarkoituksetonta, niin kyllä siitä aina rupeaa haittaa syntyä. Ja hyvin nopeasti esimerkiksi, jos juomavettä ei tule, niin siitä rupeaa pieni kaos sitten syntymään. Toinen iso tekijä niin on se, että yleensä vesihuollon järjestelmät niin on hyvin vanhoja tai on yhdistelty vanhaa ja uutta. Että kun asiat on pyörinyt kaiken aikaa tietyllä tietokoneella ja se tietokone on jostain 2000-luvun alusta se sama tietokone pyörinyt siellä aina, niin kyllä siinä rupeaa olemaan ne omat riskinsä, että sieltä on löytynyt haavoittuvuuksia, mitä voidaan hyödyntää ja sitten myös se, että ei saada välttämättä enää niitä uusia päivityksiä sinne tai muuten ei olla yhteensopivia enää uusien komponenttien kanssa laitteistoon, niin siinä sitten aukeaa semmoinen heikko kohta niin sanotusti. Puhutaan hyökkäyspinnasta näin kyberturvallisuudessa ja hyökkäyspintahan on siis tosiaan semmoinen niin kuin kohta tai alue, joka jää vähemmälle huomiota tai muuten vaan on erityisen altis hyökkäyksille, kuten esimerkiksi etävalvonta, että ne on yleensä etäpisteet vähän missä on ja no yleensä ei ihan hirveä ongelma tuu, jos etäpisteelle joku pääsee käsiksi, vaikka ei tarvis, mutta sieltäkin esimerkiksi löytyy just tätä hyökkäyspintaa, että siellä voidaan sitten sekoitella pumppuja ja muuta. Ja fakta on yleensä myös se, että kyberosaaminen on vesilaitoksilla vähän toissijaista. Niihin ei ole välttämättä painettu resursseja niin paljon kuin olisi hyvä. Ei kiinnosta tai ei ole osattu ajatella sitä, että hei oikeastaanhan me ollaan aika kriittinen osa yhteiskuntaa ja se olisikin itse asiassa ihan hyvä, että meillä vaikka pieni tietoturvakoulutus järjestettäisiin. No, millaisia kyberhyökkäyksiä sitten voi tapahtua? Hyökkäyksiä on erilaisia. Voidaan kalastella salasanoja sähköpostilla. Järjestelmä voidaan lukita kiristysohjelmalla tai pumppuja voidaan ohjata etänä. On jotakin tapauksia, missä kenttälaitteet on otettu haltuun ja sitä ei olla tiedetty, että mistä ne on ottanut sen haltuun. Että se voi tapahtua ihan mistä ympäri maailmaa vaan. Esimerkkihyökkäyksiä, mitä on tapahtunut, niin Floridassa vesilaitoksen järjestelmää on murtautunut hakkeri ja hän on sitten yrittänyt saastuttaa juomavettä Lipeällä vuonna 2021. Etäyhteyden saatuansa hakkeri oli onnistunut muuttamaan Lipeän määrää prosessissa, mutta onneksi vesilaitoksen työntekijä on puuttunut tilanteeseen nopeasti. Lipeän määrähän tuossa vedessä ei ole kovin terveydelle edukasta. Yhdysvaltojen suuri vesihuoltoyhtiö on joutunut kyberhyökkäyksen kohteeksi. Tämä on johtanut asiakasportaalin ja laskutusjärjestelmän sulkemiseen viikoksi. Tässä tapauksessa veden laatu ei vaarantanut, mutta tapaus on paljastanut haavoittuvuuksia IT- ja OT-järjestelmien välillä. Sitten on myös tapaus, missä hyökkäjät on tuhonnut niin kuin vesipumpun, kun ovat päässeet SCADA-järjestelmään varastettujen tunnusten avulla. Ja kuten muissakin asioissa, niin kyberissäkin ne pienet lipsahukset voi olla oikeasti aika kohtalokkaita. Että kyllä tuolla saa varoa, että auton ratissakin valvot liikennesääntöjä ja et ajelee vähän miten sattuu, niin kyllä se sama pätee tässäkin. Että esimerkiksi se, että jos nyt tulee sähköpostiin joku vähänkään kyseenalainen linkki ja sitä käy klikkaamassa, niin siinä voi sitten käydä hyvinkin nopeasti pahasti. Että esimerkiksi useasti näiden linkkien takaa saattaa löytyä nopeita asennuksia joihinkin haittaohjelmiin tai esimerkiksi keylogger-ohjelmiin. Eli keylogger-ohjelmat on tällaisia, että ne jää hiljaisena sinne tietokoneelle taakse, pyörii siellä päällä, mutta ne ei oikeastaan ilmoita eikä mitään. Ne vaan tallentaa joka ikisen napin painalluksen, mitä sillä tietokoneella tehdään. Ja
siinä kun sitten työasemasta löytyy tämmöinen keyloggeri ja käyt kirjautumassa ensin työsähköpostiin ja sitten käyt verkkopankista tarkistamassa, että joko se palkkakuitti näkyy siellä, niin huppista keikkaa se onkin sitten verkkopankkitunnukset ja työsähköpostitunnukset ja kaikki muut, mitä ootkaan kirjoittanut siinä koneella, niin lähtenyt jonnekin tuonne Huitsin Nevadaan ja joku myy niitä hyvää hintaan tuolla. Että semmoisia hyviä käytänteitä just on, että ei klikkailla niitä sattumanvaraisia linkkejä, vaan mietitään jokainen klikkaus, mitä tehdään. Ja toinen iso, mitä paljon näkee, niin siellä on Tertulla jokaisessa laitteessa, mitä Terttu ikinä käyttääkään, niin salasanana se oman kissan nimi. Oli se sitten Pekka tai Matti tai Kisumisu, niin sitten kun se on joka laitteessa ja joku sen kuulee ja kerran kokeilee, niin ei se ihan hirveästi vaadi sitten sen jälkeen että olisi hyvä käyttää niitä eri salasanoja eri laitteissa tai edes yhtä erittäin vahvaa salasanaa että siinäkin nopeasti käy huonosti. Ja sitten liittyy myös kyberturvaan tietyllä tapaa tällainen fyysinen turvallisuus, että ihan se, että kun siellä kello tulee sen verran, että olisi kahvitauon aika ja lähdetään sieltä valvomosta käymään kahvilla ja haetaan se hyvä Berliinin munkki siihen kylkeen, niin sitten huomataankin takaisin tuolle, että ohoppas, täällä on jäänyt ovi raolleen ja jos siinä nyt olisi sattunut sitten olemaan joku, jolla olisikin ei niin mukavat aikeet, niin siinähän on sitten ollut avoin ovi ja suoraan eessä ollut se valvomon tietokone, jota ei muistettu laittaa lukkoon, kun oli kahville kiire, niin siinäkin nopeasti huonosti pääsee käymään. Miten sitten jokainen työntekijä, sinäkin siellä ruudun takana voit vaikuttaa? Älä jaa omia salasanoja, käytä vahvoja salasanoja, tunnista outo toiminta ja ilmoita siitä jollekin. Riittää, että kysyt vaikka työkaverilta, että onko tämmöinen normaalia tai muuta vastaavaa. Jos löydät jonkun USB-tikun lojumasta lattialta, niin älä laita sitä tietokoneeseen kiinni. Sielläkin voi olla, sieltäkin hyvin nopeasti hyökkäjä saa jalan sijaan tietokoneeseen tai järjestelmään, mihinkä se yhdistää. Ja sitten pidetään laitteisto aina ajan tasalla päivityksistä, ohjelmistopäivityksiä ja laitepäivityksiä huomioiden. Sitten voi ottaa pari tällaista skenaariota. Mietitään niitä tilanteita ja katsotaan, mitä siinä sitten tehdään. Otetaan vaikka tämmöinen tilanne, että just sinä tuut sieltä töihin ja huomaat, että nyt on valvomokone vähän oudon näköinen. Että siellä pyörii outoja numeroita ja tajuat siinä, että nyt ei muuten vesikään liiku mihinkään suuntaan. Että mitäs täällä nyt on oikein tapahtunut. Ja kokeilet sitä valvomo-ovea ja toteat, että tämä on muuten lukossa. Että toki vähän outo keissi, niin mitäs siinä sitten teet? Että onko se kahvitauon paikka vai lähdetkö kotiin sen kummemmin vai avaatko vaan oveen ja istut koneelle ja katsot, että mitä tapahtuu? Kukaan tässä vaiheessa lähde kahville tai mieti sitä, että no olikohan se sitten vapaa-päivän aika vaan. Tässä vaiheessa teidän olisi kaikkien hyvä tietää, että kuka teillä on se vastuuhenkilö näistä ja olla heti ensimmäisenä yhteydessä siihen, että mikäs juttu nyt, että onko meillä joku harjoitus menossa vai onko tämä nyt jotain asiallista, että meillä ei tosiaan nyt ei valvomo näytä siltä, miltä pitäisi. Tämä on tärkeä tällainen asia, jossa nousee esiin vastuuhenkilöiden tärkeys ja niiden vastuu, että kun teillä on se tietty henkilö, joka on vastuussa näistä, niin tietään heti, että kehen ottaa yhteys ja sitten tämä vastuuhenkilö pitäisi ainakin vastuidensa puolesta myös tietää se, että mitä siellä tapahtuu ja jos kyseessä on jotain hämärähommaa, niin osaa sitten infota esimerkiksi viranomaisia tilanteesta tai muuten purkaa tilanteen, mutta tärkeintä tässä on se, että ei lähde omin päin kattoon sinne, että no täällä nyt on jotain outoa, mutta minäpä teen päivän työni tässä silti vaan
kaikki pienikin outous, niin siitä on hyvä ilmoittaa saman tien jollekin. Otetaan sitten tämmöinen toinen skenaario, että kenttälaite tekee outoja asioita. Pumppu käy vaikka epäloogisesti, se käy, pumppu pyörii vaikka se ei pitäisi. Etäyhteys katkeilee tai on poikki. Tai sitten epäilyttävä kaapeli on ilmestynyt kentälle jonnekin, niin sitä hirmu helposti lähtee itse korjailemaan, että jos pumppu pyörii vaikka se ei pitäisi, niin sitten laitetaan itse se pois päältä järjestelmän kautta ja etäyhteys laitetaan, jos on opittu laittaa se takaisin päälle jotenkin, niin laitetaan vaan itse päälle ja epäilyttävä kaapeli irrotetaan ja annetaan olla, mutta sitä ei muisteta ilmoittaa kenellekään, niin tässä syntyy semmoinen riski, että siellä on joku hyökkäjä, joka koittaa mahdollisesti jalansijaa saada jostakin, mutta itse sitä ei tunnista, mutta joku toinen saattaisi tunnistaa, kunhan muistaa ilmoittaa sitä eteenpäin vaan sitä asiasta. Ette ole yksin näiden asioiden kanssa, vaan muistakaa ilmoittaa. Ja tuo on oikeastaan semmoinen asia, mikä on hyvä pitää aina mielessä kriisitilanteissa, että te ette ole ikinä yksin siinä. Teillä on aina joku työkaveri jossain ja aina joku, jonka kanssa näitä asioita pystyy ratkomaan. Jos nyt yleisesti mietitään kriisitilanteita, niin niissä on ymmärrettävä se, että ei kukaan oletakaan sitä, että kaikki osaa kaiken. Ainoa, mitä oikeastaan kriisitilanteessa pitää muistaa, niin on se, että ei yritä korjata mitään omin päin, jos ei ole 110% varma siitä, mitä tekee. Siinä hyvin nopeasti käy huonosti tai vielä huonommin, jos lähtee itse kokeilemaan jotain. Että no kokeillaan, että mä voisin ehkä yrittää näin, kun se on aina helpompi korjata jotain, mikä on parhaassa tapauksessa vaan hajonnut, kuin se, että joku on sitten siihen päälle ja vielä alkanut vetää omaa settiä ja tehnyt hirveät ninja touhuilut siinä. Et yleensä kriisitilanteissa niin aloittakaa sillä, että katsokaa mikä on tilanne, ottakaa yhteyttä joko teidän vastuuhenkilöön, esihenkilöön, kyberturvatiimiin, mikäli sellaista löytyy, ja pyrkikää myös dokumentoimaan itse kaikki se, mitä näette. Pienetkin jutut, epäilyttävät autot työmatkalla tai joku koiran ulkoiluttaja, joka ei yleensä siinä käy lähistöllä, niin kaikki tällaiset asiat, niin niistä kannattaa aina muistaa tai yrittää muistaa dokumentoida tällaisia. Että niistä ei koskaan tiedä, että mitä siellä koiran turkialla oikeasti sitten onkaan. Sitten muistakaa nämä 5 asiaa, mitä tässä nyt on. Eli ne on pieniä, mutta niiden merkitys on iso. Älkää käyttäkö samoja salasanoja joka paikassa. Pitäkää ohjelmistot päivitettyinä. Älkää liittäkö USB-laitteita, mitä löydätte lattialta lojumasta. Ja jos havaitsette jotakin poikkeamia, niin ilmoittakaa niistä eteenpäin. Ja sitten yksi tärkeimmistä, niin kysykää, jos ette tiedä. Kysyvä ei tieltä eksy. Tässä nyt oli tämmöinen nopea, pieni tietopaketti teille. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain hyötyä, herättää ehkä keskustelua siellä kahvipöydässä ja vähän ehkä takaraivoon nostaa myös sellaista ajattelutapaa, että mitäs mä nyt tässä sitten teenkään, että onko tämä turvallinen ratkaisu, koska kaikkien meidän pienien tekojen kautta niin syntyy yhdessä iso turvallinen työyhteisö. Kiitos. Kiitos.